Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Korpyri ja sinä et niin hyvässä kuin pahassa. Tervetuloa takaisin Pokemon perjantain pariin. Viimeksi me pääsimme tänne Slateport Cityin. Meillä on Taavi, joka on nyt kehittynyt Kadabraksi. Meillä on 20-levunen Kalervo, joka ei vieläkään ole kehittynyt. Meillä on kehittynyt Väinö, kehittymätön Whismur ja Ninkada ja Puttepossu. Aloitetaan nyt vaikka hakkaamalla nämä tyypit tästä, mutta kuka mulle soittaa? Hey there, Corpyr, it's me, Elliot. Se olen minä, Elliot. Minä vain sain puhdistetuksi sisällä yksi ottelu. Juu, niin pitää. Tadadapapapa! Slateport's the best. Niin se olikin pelkästään Slateport sen paikan nimi. Ilmeisesti. Anteeksi, nyt juon vettä. Noin. Siinä on Wingull. Vedetään siihen Confusion. Katsotaan, onko One Shot. Voi hyvin olla. Siinähän se olikin. Taavi sai expaa. Machop tulossa, vaihdetaan Kalervon, että se saa vähän expaa. Paitsi se on tällä hetkellä mun partyn iso levy, sen ei se tarvii expaa. Mitä ihmettä mä oikein mietin? No. Hoidellaan nyt silti tää Machop tällä. Machop fainted. Sailor Huey. Eiks Huey oo yks niistä Akuankan Ankan pojissa englanninkielisellä nimellä? Mun mielestä on. Ja se tää Puttepossu ykköseks, koska se nyt on tällä hetkellä aika pieni levonen. Niin saadaan se. Pehmeä hiekkaa. Kiitos. En toki satu olemaan uimarannalla tällä hetkellä, että I don't know what I'd do without it. Joo. Erp. Battle with me. Onks ollut krapula? Boy. Okei. Okay. Jaha, siellä tulee Wingull. Mikä yllätys? Onko seuraava Pokemon Macho? Kenties. Go, Väinö! Water gun. It's not very effective. Voisi vetää absorbi. Paitsi että toi on puoliksi lentotyyppi, niin se ei oo superefektiä. Tai ei se mitään, se on riittävän tyhmä käyttääkö se taas water gunin sen sijaan, että se käyttäisi yli pekkiä tai jotain muuta sellaista, niin voi käyttää uuden absorbi ja saada heltit täyteen. Kiitos. Wingull fainted. Puttepossu gained X points. Väinö gained X points. Hyvä, hyvä. Edmond ounattiin. Okei. Okay. Kukas se tuolla? Sneaky bitch. Titti. Tuber Haley. Mariel. Joo. Ei muuta kuin takaisin Väinöön. Go, Väinö! Marill used water gun. Oho. Vahingossa käytin poundin. Ei haittaa. Blililililil. Piu, miu, miu. Noniin, it's super effective. Defense Curl ei nyt kyllä auta sua paljon. Pam. Ja sinne meni Marill. I'm thirsty. Could go for a soda.
Joo, anteeksi nyt vaan, mut sä oot pikkulapsi. Sulla ei todellakaan varaa linsaan siinä paikassa. Sori. Maksaa ihan törkeästi. Let's see. Kenelle mä nyt haluan? Expa. Taavi, Kalervo, Väinö. Taavi, Kalervo, vai Väinö? Mistä tää Taavi? Go, Taavi! Hell yeah! Sieltä tulee tailwhippiä, ei haittaa. Täältä tulee konfusionia. Vittu kun väsyttää. En oo nukkunut viime yön tarpeeksi. Ei se... Aha! Se halus Pokenavia. Sotetun. Huono työunet aiheuttaa sen, että tulee vähän väsyneeksi. Jaha. Täällä onkin... kaksi tyyppiä piilossa. Tuber Lola and Tuber Chandler want to battle. Atsuril ja Tentacool. Roger, roger. No, Uttepossu voisi kyllä lähteä helvettiin. Mut Kalervo nyt ei oo mitään hätää. Kalervo voisi vaikka vetää Wingetekin tohon Tentacooliin. Noin. Sinne mennään. Uttepossu sai levun. Aha, toinen Tentacool. Kokeillaan sitä tehdä silleen, että Väinö pistää Absorbin Atsurilliin. Kalervo pistää Wingetekin Tentacooliin. Toi Absorb ei tehnyt ihan sitä, mitä mä odotin sen tekevän. Ei haittaa. Oho. Absorb. Kokeillaan. Joo, mä koitan vetää Steel Wingin tohon. Joskus se tekis jotain erityistä. Ja, no nyt Väinö olikin nopeempi. Ei päässy näkee, minkä sortista damagea se tekee. No mitäs täällä? Toinen Atsuri. Kukapa olisi arvannut. Dan dadadan. Absorb. Teki ton verran. Pistääkö Steelwing loppuunsa? Kyllä. Steelwing OP. No niin. Mami. Oh oh, too bad. Niin. Jaha. Nää ihme pikkulapset niinku lisäilee mun puhelinnumeroita ja näin edespäin. Pitäisikö mua olla huolestunut? Toisaalta... Toisaalta... Tuo... Ukko minä mä pelaan kans tyyli 10V:tä. Siinä sinänsä mitään. Roxanne! You don't have to be there in life. Niin mitä? Ahaa. Okei. Okay. Jaha. Joo. Roxanne. Hot or chat or cool cat not. Chill at my papa's spot. Ei oo yhtään niinku kekseliäs mainosloru tai mitään. Joo.
Ei sitten muuta kuin fightaamaan näitä. Sä saa vähän ilmaisia juomia. Atsurilla. Ei sit muuta kuin Väinöllä tämä. Uttebossu, that's enough. Go, Väinö. Taisinpa just, että mä unohdin laittaa Skypen pois. Siitä tulee sit vähän ongelma, jos joku nyt soittaa mulle. No, eiköhän mä siitä selviä. Nyt mä voisin ottaa vaikka vähän pepsiä. Kas niin. It's super effective. No niin. Sinne meni Mario. Tuber Simon, I lost but I won't cry. Hyvä, hyvä, iso mies. Fiery hot battles are what toughen up a Pokemon trainer. Uskoisin, että siinä luki niin. Beauty Joanna would like to battle. Goldeen! Goldeen, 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 Goldeen. Väinö. Väinö. Water Sport. Kuseskelee siinä ympärinsä kaaressa, heikentääkseen tulen voimaa. Hyvä strategia. Hyvä strategia. It's super effective. No oikeesti ihan absurdeja näitä tyyppien strategiat. Joku käyttää jotain Water Sportia, Tail Whippia, kun vastas on... Mikä toinen oli? Grovyle. Eikö se ole? Joo, Grovyle on mun mielestä se kakkosmukana. Sitten Skeptil on kolmas. Joo, on tää Grovyle. That's hot. Jaha. Rupes flirttailemaan mun kanssa. Flirttailee 10-vuotiaan kanssa. Ettei häpeä. Ja toi taas on vähän itsevarma. Mitäs täältä löytyy? Wingull. Voisi ihan vaan huvikseni hoitaa tän taavilla. Water gun. Confusion. Olis kyllä hyvä juttu, jos taavi oppisi jonkun muunkin iskun kuin Confusion. Kyllähän se osaa käyttää teleporttiakin, mutta se ei oo isku. Machop, terve. Ota Confusionia naamaan. Sinne meni. Ja level 18. Kiitos. Jaha, no siinä tuli taas jotain, mikä ei oo isku. Mut oppipahan jotain. Oppipahan jotain. Confusion! Näin. Sailor Dwayne. Sinne meni. No niin. Hetkinen. Nyt vasta mä tajusin, että se on ollut kursori koko ajan. Anteeksi kauheesti katsojat, jotka kärsivät siitä. Sori, oikeesti. Vittu, mä oon tyhmä. No niin, eli. Half a dozen bottles of soda pop. Kiitos, kiitos. Okei. Mä ostin pullon soda poppia. Yay. Ja mä sain 6, joten nyt mulla on 7. Basic math. Team Aqua! Työn touhussa. Terve, terve.
Terve, terve.